No niin, morjesta vaan, Allu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänään on vähän erilainen video luvassa, ei oo niin Foot Champions gameplaytä, ja sitä ei välttämättä tule ollenkaan tältä viikonlopulta, ihan vaan sen takia, että mä pelaan tuolla niin tän viikonlopun vähän tällä chillimmin, mä välttämättä pelaan niin paljon pelejä, ja mä pelaan vähän huonommalla tiimillä. Mennään eka katsomaan, että mikä mun Foot Champions rekordi on, mä nyt kuvan tässä sunnuntai-aamuna. Mulla on 6 voittoa ja 6 häviötä, niin kuin näette. Ja mä pelaan tosiaan huonommalla tiimillä ja mun tavoite nyt on päästä jo... Silver 1 olisi kova, mutta vähintään Silver 2 mä nyt yritän päästä. Että niin Silver 1 olisi sinänsä hyvä, että siinä, koska on Silver 2 ja 3, niin tuossa Player Pickissä on maksimissaan 84 rating pelaaja, minkä voi saada, niin sen takia olisi kiva päästä Silver 1, mutta... Katsotaan nyt, että mihin mä noista päädyn, mutta Silver rankki nyt, joko Silver 2 tai 3 olisi kiva saada. Millä tiimillä mä sitten oikein pelaan, niin se on tosiaan vähän heikompi tiimi, eli se on tän näköinen. Jos nyt nopeasti käydään läpi, että paljonko tää maksaa, tää tiimi, niin 2 tonnia, Penalti on 23 ja 25 tonnia. Siinä toiset 2 tonnia, se on 27 tonnia, nämä kolme. Sitten Kedira, sitten se... Kedira menee yli 30 tonnia, sitten Trigueros on tuommoinen varmaan joku tonnin lappu, Kokeilin kanssa on tonnin lappu, niin nämä maksaa joku 6 tonnia keskenään, Asensio on 14 tonnia, ja David Villa Dembele, ne on non-untradeable nämä kaikki spessukortit. Eli todella halvalla tiimillä mä menen tän viikonlopun, ja miksi mä olen sitten myynyt noin Van Dijkit ja Fabinhot ja kumppanit, niin se on ihan sen takia, että mä haluan nytten ajoissa valmistautua tuohon Black Fridayhin, eli marraskuussa, ja mä nyt ihan tarkkaan muista, mä sen päivän jostain kuulinkin. Se taisi olla joku, olisiko se ollut 23. marraskuuta, kun alkaa Black Friday, niin sitä ennen mä totesin, että mä haluan saada mun tiimin myytyä, mä haluan coinsit itselleni, koska nytten pikkuhiljaa alkaa kaikkien noitten metapelaajien, eli käisin Van Dijkin hinnat laskemaan, niin mä nyt mieluummin otin kaikki coinsit irti. Nyt mä oon treidannut todella paljon näillä UCL-korteilla edelleen, kuten näette, niin nääkin kaikki Fabinhot mä ostin 25 tonnilla, myin 28 yön ylitte. Vidal, en muista paljon mä sen ostin, sitä mä oon ostanut niin eri hinnoilla, mutta Mä olen myynyt todella paljon niitä UCL-kortteja ja sitten mä olen ostanut niitä takaisin ja treidannut lisää. Kyle Walker on esimerkiksi sellainen, jota mä oon käyttänyt todella paljon. Tuossa on 275. Se voisi ehkä olla hyvä poimia. Heitän se nyt ainakin transfer targettiin. Saatan sen tuosta poimia kohta. Mutta olen näitä myynyt todella paljon. Sitten mä olen ostanut lisää ja pistänyt taas edespäin myyntiin, että Täältäkin on edelleen paljon coinsia tulossa. Ja joo. Nämä Once to Watch-kortit, niin mä pistän ne tänä päivän myyntiin, kun tänä päivän on toi Man United Everton ja sitten tietysti El Clasico, iso peli, niin mä pistän näitä pelaajia sitten myyntiin. Mariano voi olla vähän hankalampi myydä, jos ei se ole avauskokoonpanossa mukana. Mutta joo, sellaista, että mä olen nyt tosiaan treidannut paljon ja valmistautunut vähän Black Fridayhin. En mä tiedä, että onks tällä videolla sitten paljon enempää. Mä en nyt pelaa tosiaan Foot Champions, ei tässä nyt livenä ainakaan. Täällä on nää 2 uutta SBC:tä, Full Moon Rising ja The Birds. Mä en suosittele näitä kenellekään, ne on ihan typerän kalliita. Tässä pitäisi pistää Full Silver-tiimi, ja koska HP-pelaat on muutenkin niin harvinaisia, niin HP-pelaajien hinnat on niin kuin lähtenyt ihan käsistä, että mulla on vissiin edelleen yksi tämä kaveri. Tätä mä yritin myydäkin, koska tää on Serie A CM, niin mä yritin tätä myydä, mutta siis tääkin on 1.7. Mä voin kokeilla pistää tämän taas uudestaan myyntiin, mutta siis HP-pelaajien hinnat, joku Wolvesin, siis mä oon myynyt jotain mun valioliiga-hopeita, mä saan niistä hyvät coinsit ja siis tää on ihan typerä Small Prime Electron Player Pack, sitten The Birds SPC, niin Gold Players paketti. Tää ei ehkä näytä niin pahalta, mutta 74 ratingi,
Mutta kun täällä on noin kaksi lukkopelaajaa, niin sitten pitää olla aika korkea reitteet kultapelaajaa käytössä, että tuon saa tehtyä ja sitten saa pelkää Gold Players-paketin, niin ei ainakaan mun mielestä vörttiä tehdä. Joo, se Walker. Okei, ei. Nyt mikä myi? Okei, Pontissu myi. No niin, joo. Mä menin hetken sekaisin, mutta... Tää Eric Bailly, tää sijoitus on tuolla, niin se on mennyt pitämään tähän vähän pitempään kiinni kuin mitä mä halusin, koska tänne hinta on tuota noin, niin nyt on ollut jo pari päivää tuolla niin kuin 115-120 välillä. Mä joudun ehkä pitämään siitä vähän pitempään kiinni, mutta ei se mua haittaa, kyllä mulla on niin paljon koissa ja muutenkin, ja siis tuosta Sanesta tulee joku 200 tonnia, Vidalista 50, Keitosta 30, ne kolme on siinä on niinku yli 300 tonnia. Uusi Sane, toiset 200, Alissonista saa joku 60, Vidalista taas tuommoiset 100 tonnia noista kahdesta, Walkerista 300, siis mulla pitäisi olla about 2 miljoonaa sitten kun mä saan noin kaikki tavarat tuolta myytyä. Ja sitten voitais tähän loppuun vielä, no katsotaan vaikka mun transfer profitti tosta noin, transfer profitti on 3,8 miljoonaa. Mä odotan, että mä saisin siis sen 4 miljoonaa tässä nyt tota noin niin maanantaihin mennessä. Ehkä. Mutta sitten katsotaan vielä tää mun klubi, mitä mulla täällä on tähän videon loppuun. Tää on tosiaan nyt vähän lyhkäisempi, tämmönen pikku päivitysvideo vaan. Mä ajattelin, että mä haluan saada tämmösen nyt ulos. Huomenna tulee ehkä Amnesia, jos mä saan sen tota noin niin kuvattua sen lopun. Mutta toi noin, niin täällä on tosiaan ne mun Discord-informit, mitä mulla oli täällä joku 5 kappaletta, niin kaksi mä käytin niihin, siihen SBC:hen, mikä oli viime videolla, ja sitten on niin 3 niistä mä pistin myyntiin ja tienasin toinen niistä vähän profittia. 85 mulla ei ole sijoituksina yhtään, että tää Falcaokin, tämä mä oon päkännyt joskus ja mä vaan pidin sen. 84 mulla on edelleen investointeina täällä. Niitä pitäisi kyllä ostaa ehkä vähän lisää, koska mulla oli aika vähän. 83 on tota noin niin aika hyvä määrä. Että mitä mä oon tehnyt näiden 83 ja 84 kanssa, että mulla on vaan niin kuin yksi kortti niin kuin klubissa, että mulla ei ole transferlistalla yhtään niitä, että ei ole siellä turhaan koissia istumassa. Sitten toi noin, niin otetaan vielä yksi juttu tähän loppuun, tuli mieleen tuosta Anderson Taliskasta. Mä olen tuota, niin tehnyt näitä liikaa SBC:itä ja mä olen avannut niitä paketteja ja mulla oli ne kaikki paketit ja nää kuvattuna, mutta koska niistä ei tullut mitään, niin mä en ole niitä videolla näyttänyt enkä tulekaan näyttää, mutta mä olen tosiaan näitä pistänyt eteenpäin ja mä oon tehnyt näitä ja niin edespäin. Kiinan liiga on jo puolivälissä valmiina. Championship on todella hankala, sitä en tiedä koska tuun tekemään. League 1:stä mä tein muun muassa Pariisin, sieltä tuli Prime Gold Players Pack ja mä en sano siitä yhtään mitään, joten meni moti, en tuu siitäkään näyttämään. Tää tulee olemaan kanssa aika kallis, ennen kuin mun täytyisi avata enemmän pronssipaketteja, se voi olla, että mä avaankin tänään. Mutta olen tosiaan jonkin verran näitä liikaa SPC:täkin vienyt eteenpäin. Mutta mulla ei tällä kertaa tänne enempää, että tää oli tämmönen pieni klubin päivitysvideo. Kiitti, kun katsoitte. Seuratkaa mua Twitterissä, link löytyy videon kuvauksesta. Me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta ensi kertaan. Morjes!